Hyvää huomenta ja tervetuloa meidän webinaariin. Huomenta. Mun nimi on Tanja. Ja mun nimi on Marinkke. Ja tämän päivän aiheena on työntekijöiden sitouttaminen älykkäiden työkalujen avulla. Ennen kuin lähdetään käymään tätä aihetta läpi, niin alkuun muutama käytännön asia. Eli tässä webinaarialustalla niin voitte jättää kysymyksiä tuon chattitoiminnon kautta. Ja jos haluatte jättää täysin anonyymejä kysymyksiä, niin tuolta löytyy myös tuo Q&A-osio, jonka kautta sit voi kirjoittaa kysymyksiä. Ja tämän sivun tai tämän webinaarialustan tuossa alareunassa löytyy myös linkki suoraan mun kalenteriin, että jos kiinnostaa kuulla Heilin HR-järjestelmästä lisää, niin tuosta pääsee suoraan varaamaan demoa mun kanssa. Kyllä, ja siitä lisäksi totta kai webinaarin aikana voi käyttää myös noita kuvakkeita tuossa oikeassa alakulmassa, jos haluaa siitä reagoida ja osallistua, ja otetaan kysymykset sitten vielä loppuun, niin saa koko webinaarin aikana sinne kirjoittaa, niin keskustellaan niistä lopuksi. Kyllä. Jees, mutta tosiaan tänään tullaan keskustelemaan siitä, että miten voidaan kehittää työntekijäkokemusta muutamien helppojen steppien avulla, ja myös tullaan käymään läpi perehdytysprosessia ja tullaan keskustelemaan just siitä, että miten niin kuin perehdytysprosessiin pystytään myös kehittämään sisäistä yhteistyötä. Ja sitten vielä lopuksi käydään läpi myös hieman asiaa siitä, että miten voidaan seurata helposti uusia toimintatapoja ja niiden tehokkuutta eri työkalujen avulla. Kyllä. Ja mehän inspiroiduttiin tähän aiheeseen ihan siitä syystä, että se on ollut paljon pinnalla meidän asiakaskeskusteluissa ja myöskin viime viikolla sitten vahvistui se tunne, kun osallistuttiin tuohon HRX-tapahtumaan, missä tavattiin myös monia teistä, niin siellä etenkin niin oli kuumaa keskustelua just näistä aiheista ja miten me voidaan helpottaa niin esihenkilöiden elämää, mutta myöskin työntekijöiden kokemusta ja näin, niin vahvisti meille sitten sen tunteen, että tämä on todella ajankohtainen ja tärkeä aihe. Joo, ja työntekijöiden sitouttamisestahan tavallaan me lähdettiin liikkeelle just siitä, kun tavallaan työntekijät ei enää kauheasti suunnittele jäävänsä yrityksiin niin kuin useimmiksi tai pitkiksi ajoiksi, vaan työpaikkojen vaihtuvuus tai vaihtavat niin kuin useasti työpaikkaa, ja tämä niin kuin tavallaan korostaa myös sitä, että tavallaan että kuinka tärkeää on panostaa siihen, että saadaan työntekijät sitoutumaan ihan sieltä alusta alkaen. Joo, ja mun mielestä on todella tärkeää huomata myöskin, että se sitoutuminen, niin sehän lähtee nimenomaan siitä työntekijäkokemuksesta. Eli jos minä työntekijänä koen, että minulla on positiivinen työkokemus, mä viihdyn työssäni, mun mielestä minua arvostetaan työntekijänä ja mä arvostan työnantajaani, niin sieltähän se sitoutuminen sitten syntyy. Mutta tossakin on tärkeää muistaa, että se kokemus vuorostaan, niin sehän syntyy ihan arjen hetkissä. Että se syntyy totta kai jo rekrytointivaiheessa ja ihan siinä alkupäässä perehdytyksestä, ja siitä tullaankin keskustelemaan vähän tarkemmin, mutta lopulta niin sehän syntyy ihan niissä arjen keskusteluissa, hetkissä ja niissä kosketuksissa, niin tuossa on tosi tärkeää myös muistaa, että nämä hetket on sellaisia, mitä usein esihenkilön kanssa käydään ja ihan tiimin kesken, niin siellä tullaan nostamaan vähän vinkkejä siitä, että mitä me HR:n puolelta voidaan tehdä, jotta me luodaan esihenkilöille ja tiiminvetäjille mahdollisimman hyvät mahdollisuudet onnistua siinä tehtävässään ja olla todellisesti läsnä ja luoda sitä positiivista työntekijäkokemusta, joka sitten taas johtaa tähän sitoutumiseen, mihin me pyritään. Näin just. Eli tavallaan ideana just tänään vähän käsitellä tätä aihetta nimenomaan sieltä HR-näkökulmasta, että miten HR voi tukea just esihenkilöitä tässä tavallaan operatiivisessa työssä, ja sitten myös tavallaan sitä työntekijän näkökulmaa siinä, että mitkä kaikki tavallaan touchpointit on sen niin kuin työntekijän elinkaaren tavallaan aikana sitten tärkeitä, ja mistä ne niin kuin tavallaan, mistä se työntekijäkokemus sitten koostuu niistä eri kohtaamisista ja näin.
Kyllä, kyllä. Ja just työntekijäkokemus, niin sehän sisällyttää tosi monta eri osapuolta. Eli esimerkiksi mainittiin esimerkkinä esihenkilö, mutta jos otetaan esimerkkinä tämä perehdytysprosessi, niin siihen voi kuulua niin monta eri osapuolta, ihan lähtien siitä työntekijästä itse, mutta myöskin se esihenkilö totta kai kuuluu hommaan, mutta myöskin moni muu osapuoli. Niin haluttiin tätä myös vähän kuvastaa ja miten kompleksi tämä ympäristö voi olla johtaa HR:n toimesta ja miten monta noin yhteistyökumppania niin sanotusti sisäisesti voikin löytyä, niin haluttiin tällä kuvalla sitäkin vähän kuvastaa. Kyllä, eli useasti just perehdytysprosessin aikana tavallaan se koordinointi on tosi laajaa, eli HR koordinoi eteenpäin monille eri osallisille, mutta sitten tavallaan se, kuka on lähimpänä sitä työntekijää, on tietenkin se tiimivetäjä, ja sitten tiimivetäjälle jää just ne päivittäiset niin kuin operatiiviset asiat, jotka on tavallaan ne asiat myös sitten, mitkä siihen työntekijäkokemukseen vaikuttaa, mutta useastihan niin kuin perehdytyksessä ja ennen jo perehdytysprosessin alkua, niin esimerkiksi siellä on IT ja talousosasto, markkinointi saattaa olla mukana, sitten tietenkin mentori ja sitten tavallaan tullaan just siihen työntekijän näkökulmaan. Ja tässä nyt just sitten tänään annetaan vinkkejä siihen, että miten voidaan tätä yhteistyötä sitten lähteä helpoilla muutamilla stepeillä kehittämään. Kyllä. Ja tässä jos palataan just työntekijäkokemukseen, niin sitä on tärkeää huomata, että sehän alkaa jo ennen sitä ensimmäistä työpäivää, ennen sitä perehdytysprosessia. Ja tässä alkaa sitten meidän sisäinen työ siinä, että miten me luodaan se paras mahdollinen työntekijäkokemus sekä perehdytysprosessin aikana, mutta myöskin siinä sen jälkeen, että on allekirjoittanut vaikka työsoppari, niin siinä saattaa olla vain muutama päivä ennen aloitusta, mutta siellä saattaa olla vaikka puoli vuotta. Miten me taataan, että tällä työntekijällä tai kandidaatilla on koko sen ajan se niin kuin positiivinen fiilis. Ja tässä korostuu sitten sen sisäisen yhteistyön toimivuus myöskin perehdytysprosessin aikana, että ollaanko me valmistauduttu tarpeeksi hyvin, onko kaikki osapuolet tehnyt vaikka tilannut varusteita IT-puolelta ehkä, tai valmistanut vakuutukset, tai valmistellut työpöytää sun muuta, että siellä on tosi paljon tällaisia pikkutäskejä, mitkä helposti sitten unohtuu, kun on niin monta osapuolta koordinoimassa tätä perehdytysprosessia. Niin tässä niin halutaan ehdottomasti korostaa sitä, että mitä älykäs työkalu ja järjestelmä tähän voi myös olla avuksi, jotta ei jätetä niin sanotusti muistin varaan, vaan että meille tulee esimerkiksi automaattisia tehtäviä ja muistutuksia näistä perehdytyksen eri askeleista ihan niin HR:lle, mutta myöskin näille muille osapuolille, mitä näette tässä näin. Kyllä, ja halutaan siis saada uudelle työntekijälle alusta alkaen tietenkin semmoinen fiilis, että kaikki on tarkasti mietitty ja on suunnitelma sitten eteenpäin myös sen perehdytyksen aikana, mutta myös siitä sitten eteenpäin. Ja sehän on ihan tutkitusti osoitettu just, että jos ensimmäisen vaikka puolen vuoden aikana tätä suunnitelmaa ei ole, niin sitten on niin kuin helppo sit lähteä tavallaan miettimään, että onko tämä nyt se oikea paikka mulle. Kyllä. Ja uskon, että monet samaistuu siihen, että ehkä uutena työntekijänä aloittaminen, se on todella iso muutos sille uudelle työntekijälle ja todella jännittävää ja myöskin ehkä pahin painajainen siinä tapauksessa on, että saapuu esimerkiksi uudelle työpaikalle ja ei ehkä muisteta, että on aloittamassa tai ei ole mitään suunnitelmaa sille ensimmäiselle päivälle. Ja nämä virheet niin kuin organisaation puolella, nehän on ihan inhimillisiä mokia monen työtehtävän parissa, niin saattaa unohtua joku pieni tilaus tai saattaa unohtua just joku aloituspäivämäärä, niin siinä me halutaan tukea siinä, että ei jätetä sitä nimenomaan muistin varaan, vaan että voi myös olla turvallinen siitä, että tulee se muistutus ja tulee se tehtävä, että koska me tiedetään, että etenkin HR:llä ja esihenkilöillä niin on todella monta palloa ilmassa, niin se on ihan inhimillistä, että tällaisia mokia sattuu ja se on ihan meille kaikille joskus sattunut, että joku pieni asia ihan täysin unohtuu vaikka moneksi viikoksi, niin tämän avulla sitten pystytään varmistamaan, että se ei enää tapahdu. Kyllä. Ja tietenkin just tavallaan muutetaan sitä fokusta siitä, että tavallaan automaatiolla voidaan sitten hoitaa näitä operatiivisia asioita ja sitten sieltä vapautuu sitten aikaa niihin merkityksellisiin kohtaamisiin.
Kyllä. Ja keskusteltiin äsken siitä, että se työntekijäkokemus, niin se alkaa jo ennen sitä ensimmäistä työpäivää. Ja tällaisella pre-boarding-prosessilla, eli tällaiset niin kuin ennen työn aloittamisen perehdytyksellä, niin voidaan varmistaa se, että meillä pysyy se uusi työntekijä tyytyväisenä ja hän kokee, että me ollaan läsnä ja häntä odotetaan uudelle työpaikalle, koska sehän siinä on se tunne, mitä me halutaan luoda, että uusi työntekijä tuntee itsensä todella tervetulleeksi, tuntuu, että ollaan valmistauduttu hänen tuloon ja ollaan tietoisia siitä ja häntä odotetaan ja arvostetaan. Ja tässä on tärkeä just se yhteydenpito työn sopimuksen allekirjoittamisen jälkeen ensimmäiseen päivään saakka, niin se saattaa olla, että lähetetään joku digitaalinen tervetuliaispaketti tai viesti, tai ehkä kutsutaan tapaamaan tiimiä, tai ihan mikä teille siinä sopii. Että tässä on esimerkki yhdessä sellaisesta prosessista, että mitä me halutaan saada paikoille ennen ensimmäistä päivää, niin tähänhän liittyy just HR-tiimi ja myöskin IT-puoli, esihenkilö ja team leadi, että saadaan kaikki paikoilleen. Niin tässä on todella tärkeää muistaa myös se yhteydenpito, ja siinä voidaan myös osittain automatisoida ne tehtävät niin, että se ei sit vie esihenkilöltä, tai jos se on HR-vastuulla, niin se ei vie sitä suurta operatiivista tai hallinnollista työtaakkaa, vaan että se voidaan tehdä todella helpoksi, mutta se tekee todella ison vaikutuksen tähän työntekijän kokemukseen. Kyllä, ja just nimenomaan sillä automaatiolla, että me voidaan asettaa sinne päivämääriä, jolloin nämä tavallaan prosessit ja automaattiset tehtävät käynnistyy automaattisesti. Eli sanotaan vaikka pari viikkoa ennen tai on se sitten kuukausi ennen työntekijän aloittamista voi lähteä lista eri osallisille tehtävistä, jotka sitten tulee kaikille ilmoituksena, ja tämä helpottaa sitä, että ei tarvitse just jättää asioita muistinvaraan, vaan pystytään sitten kaikkien kesken jakamaan ne tehtävät ja myös sitten niin kuin työntekijälle lähettää mahdollisesti just automaattisesti eri materiaaleja ja tälleen sitten tavallaan varmistaa se yhteydenpito. Joo, ja sitä unohtamatta, että totta kai pystytään sitten tämän työkalun avulla myös seuraamaan, että onko jonkin steppi tai tehtävä valmis ja kuka on sen suorittanut ja milloinkin, niin siitä pystyy seuraamaan, että missä me liikutaan tällä hetkellä. Onko meillä kaikki tehtynä, niin HR voi tarkistaa ennen sitä ensimmäistä päivää, että hei, ei kai mitään ole jäänyt. Niin siinä voi myös olla turvallinen siitä, että se seuranta löytyy ja se tieto on saatavilla ja kaikille on sitten, voi myös tarkistaa, että kaikille on varmasti lähtenyt tehtävät. Ja tässä on mun mielestä hyvin hyödynnetty tätä työkalua siihen, että me voidaan myös käyttää tätä niin kuin työntekijän näkökulmasta positiivista ja yksilöllistä kommunikointia siihen, että me työnantajana saadaan kaikki tarvittavat tiedot. Koska siellä saattaa olla esimerkiksi tarvitaan pankkitietoja tai tarvitaan hätäyhteystietoja tai muuta laitevalintaa vaikka ensimmäistä päivää varten. Ja tämäkin voi olla aika sählinkiä, että on soitettu ja kysytty pankkitietojen perään ja ne on jossain sähköpostissa tai jossain Word-dokumentissa, mikä ei löydy. Niin täten voidaan ensinnäkin niin luoda tälle työntekijälle todella positiivinen kokemus, että saa tällaisen portaalin lähetettyä, missä on tervetuliaisviesti hänelle sitten modattuna. Myöskin saa tavata uudet kollegat, ja tämä on ollut meillä niin arvostettu toiminto juuri siksi, että sitten tietää siinä ensimmäisenä päivänä, että kun astuu ovesta sisään ja näkee vaikka oman tiimiläisen, niin siinä sitten tietää, että hei, toi kuuluu minun tiimiin, koska on saanut nämä kuvat ja tiedot etukäteen, niin on se vähän turvallisempi olo, kun on niin paljon uutta. On uusi työpaikka, uusi esihenkilö, uusi ympäristö, uudet kollegat, niin että se jonkun tyyppinen turvallisuus löytyy siinä, että okei, mä ainakin tiedän, että tämän näköinen heppu, hän on minun tiimissä, niin se voi todella auttaa siinä hetkessä myöskin. Ja tässä voidaan sitten vielä kerätä ihan työnantajan näkökulmasta kaikki tarvittavat tiedot. Se on kandidaatille tai työntekijälle todella helppoa ja saadaan turvallisesti kerättyä nämä tarvittavat tiedot ja laitevalinnat, niin tämä on sellainen todella hyvä tapa kommunikoida myöskin ennen ensimmäistä työpäivää. Kyllä, ja sitten lisäyksenä tässä myös niin kuin työntekijän näkökulmasta niin saadaan myös luotua semmoista kuvaa just siitä, että voidaan personoida ja halutaan tietää, että millaiset preferenssit sulla on tähän asiaan, mitä just esimerkiksi laitevalintoja tai muuta halutaan, niin pystytään myös sillä sitten vähän boostaamaan sitä kokemusta siihen niin kuin ennen aloitusta jo.
Kyllä, että voi kysyä esimerkiksi myös paidan kokoa, jos haluaa tilata jonkun hupparin tai firman teepaidan, niin siinä kanssa se on todella pieni asia, mutta todella ihana myöskin, että sit kun saa sen oman paidan, niin se onkin oikein kokoinen eikä liian pieni tai muuta, niin sekin on sellainen pienen arvostuksen ele, mitä voi helposti tämän tyyppisellä työkalulla sitten tehdä. Mutta jos siirrytään vähän eteenpäin tästä työntekijän syklistä ja tähän perehdytysprosessiin, niin totta kai on olemassa myös samantyyppisiä listoja tähän näin. Ja tässähän on ehkä vähän pidempi prosessi usein kuin tämä preboarding, eli tämä perehdytysprosessi totta kai kestää ne ensimmäiset viikot tai ensimmäiset kuukaudet, mutta siinä niin halutaan painottaa just sitä sen jatkuvan läsnäolon tärkeyttä ja miten tärkeää on myös seurata, että miten työntekijä on kokenut tämän perehdytysprosessin ja onko jotain, mikä on jäänyt epäselväksi, pitääkö käydä joku läpi uudestaan, niin se on todella tärkeää. Niin sen voi myös automatisoida tämmöiset muistutukset. Kyllä. Esimerkiksi siitä, että hei, tsekkaappa Tanian kanssa, että mikä fiilis on vaikka 3 viikon tai 3 kuukauden jälkeen tai molemmat siinä. Näin just. Eli näihin voidaan liittää myös osaksi esimerkiksi just tällaisia palautekeskusteluja ja tavallaan vaikka se perehdytysprosessi kestäisi esimerkkinä nyt vaikka kuukauden tai 2, niin on just tärkeää, niin kuin sanoit Marinke, että tässä on tämmöinen jatkuvuus sitten ja myös sinne rakennetaan tämmöisiä touchpointteja myös eteenpäin, jotta sitten varmistetaan se tavallaan, että työntekijällä on semmoinen fiilis, että tavallaan on suunnitelma jatkoa varten ja kerätään myös sit palautetta. Ja tietenkin tässähän on taustalla nyt se, että niin kuin, tavoitteena on se, että halutaan niin kuin mahdollistaa kaikille uusille työntekijöille tasavertainen kokemus, ja tämän avulla niin voidaan sitten just rakentaa ne semmoiset perustat tänne, ja tämä ei tietenkään niin kuin tarkoita sitä, että on niin kuin yksi muotti kaikille, vaan että tavallaan että siellä on semmoista asiat, jotka sitten varmistaa, että kaikilla on ne tavallaan touchpointit sen työntekijän niin sanotun matkan varrella sitten. Kyllä. Ja tässä on tärkeää huomata myös se, että me voidaan panostaa vaikka kuinka paljon perehdytysprosessiin, mutta jos se jää siihen sen jälkeen, että meillä ei ole sitä jatkuvaa läsnäoloa, niin se luo ison riskin sille, että se tekee sellaisen vastakkaisen efektin tälle työntekijän kokemukselle. Että esimerkiksi kuvittele, että aloitat uudessa työpaikassa, jossa on mahtava perehdytysprosessi ja kaikki toivottaa tervetulleeksi ja kaikki on todella strukturoitua suunniteltua vaikka ensimmäisen kuukauden ajan, mutta sen jälkeen yhteydenotto jotenkin hiipuu, ei ole oikein seurantaa, niin työntekijälle voi siinä hyvin tulla se olo, että aha, onko mut nyt unohdettu, oliko tämä kaikki vaan showta, että eikö tämä ole oikeasti tämän tyyppinen työpaikka, niin se voi sitten taas luoda sen vastakkaisen efektin, että tulee todella negatiivinen työntekijäkokemus, koska ei niin kuin tunnu, että se toteutuu koko sen matkan ajan. Niin täälläkin sitä jatkuvaa läsnäoloa voi pienillä eleillä niin kuin toteuttaa myös niin kuin HR, mutta myös esihenkilön suunnasta. Että se voi olla kyse just palautekeskusteluista ja niin kuin check-inneistä, että miten menee, miten kehityt. Ja just sitä, että luo sitä tunnetta työntekijälle. Meillä on sulle kehityssuunnitelma. Me halutaan, että sä kehityt meillä. Me halutaan, että sä jäät meille pysyvästi. Niin se totta kai tunne me luodaan jo rekrytointiprosessissa, perehdytysprosessissa, mutta se on tärkeää muistaa, että vaan koska työntekijä on meillä, ei tarkoita sitä, että hän on tyytyväinen, niin siinä on tärkeä se jatkuva yhteydenpito. Niin tällä just tämän tyyppisellä työnkululla niin voidaan helposti luoda niitä muistutuksia ja kutsuja niihin eri prosesseihin, ja toki voidaan myös sitten näitä eri kysymyspatteristoja vaikka näihin palautekeskusteluihin luoda, eli erityyppisiin, että vaikka eri tiimeillä saattaa olla eri tarpeet keskustella vaikka tavoitteista tai erityyppisistä tavoitteista, niin että halutaan myös niin kuin luoda mahdollisimman relevantti keskustelu just sille työntekijälle, niin tässä pystyy myös esihenkilöt tarvittaessa itse modaamaan, että minkä tyyppisiä keskusteluja halutaan siinä sitten käydä, ja pystytään myös toki seuraamaan laajemmalla puolella, että onko mulla nyt kaikki one-to-oneit esimerkiksi mun tiimin kanssa pidettynä vai onko joku jäänyt, 360-arviointia ja sama juttu, tavoitteita pystytään seuraamaan, että sieltä pystyy luomaan sen oman kokemuksen siitä, että riippuen mikä organisaatio meillä on, koska sama asia ei toki todellakaan toimi jokaiselle, vaan tästä pystyy helposti sitten hyödyntää tätä älykästä työkalua niin, että meidän prosessit toimii juuri niin. Ne voi olla samat prosessit, mitä on nyt, mutta ne voi olla myös täysin uudet. Kyllä.
Ja tietenkin just tässä sit ideana myös se, että kun pystytään seuraamaan näitä eri tavallaan prosessien osia tai tehtäviä, niin pystytään myös sitten niin kuin reagoimaan kanssa, että jos huomataan, että asiat pysähtyy jossakin kohti, niin pystytään sitten aina palaamaan niihin prosesseihin ja katsomaan sitten, että onko täällä niin kuin joku, mihin pitäisi ehkä tehdä muutoksia. Ja tietenkin sitten tästä päästään nyt sitten eteenpäin myös niin kuin tällaisten uusien toimintatapojen seuraamiseen. Eli tietenkin tässä voi olla niin kuin osana myöskin sitten tavoitteet, ja niin kuin Marinki tuossa mainitsi jo, niin one-to-one-keskusteluiden esimerkiksi pitämistäkin voidaan just pitää silmällä just, ei tietenkään semmoisella niin kuin mikromanageeraus tavallaan aspektilla, vaan nimenomaan just sillä, että varmistetaan sille työntekijälle se niin kuin tasa-arvoinen kokemus, että voidaan sitten katsoa esimerkiksi HR-näkökulmasta, että kuinka moni esimerkiksi esihenkilö on pitänyt näitä keskusteluja ja miltä se prosessi tällä hetkellä näyttää. Kyllä. Ja sitten päästään tietenkin myös niin kuin tavallaan noitten, tai sen kokemuksen mittaamiseen, ja täältä esimerkiksi ENPS voidaan siinä hyödyntää. Kyllä, että totta kai on tärkeää myös nähdä, niin kuin, että miten nämä meidän eri muutokset tai effortit, miten ne vaikuttaa tähän meidän kokonaisvaltaiseen työntekijäkokemukseen. Että pitää välillä myös zoomata vähän ulospäin ja katsoa, okei, nyt me ollaan panostettu perehdytykseen, me ollaan panostettu tähän kommunikointiin ja jatkuvaan läsnäoloon, mutta miltä se näyttää? Onko tämä tehnyt vaikutuksen? Onko se positiivinen vai negatiivinen vaikutus? Että voidaan myös sit modata niitä työskentelytapoja niin, että me löydetään itsellemme tai meidän organisaatiolle sopiva toimintatapa. Niin täällä pystyy sitten totta kai myös näiden kyselyiden avulla, että jos halutaan kerätä sitä jostain tietystä osa-alueesta vai vaan työntekijätyytyväisyydestä kyselyä, niin sieltä pystyy sitten eri niin kuin tasoilla mittaamaan, että ihan yksilötasolla näissä tai siis palautekeskusteluissa, mutta myös kyselyissä organisaation kesken ja tuon ENPS:n avulla, niin pysytään koko ajan kärryillä siitä, että onko nämä toimivat ratkaisut, mitä me ollaan, vai pitääkö meidän miettiä uudelleen, toimiiko meillä edelleen samat ratkaisut, vai onko joku muuttunut, niin se on tärkeä tässä kanssa muistaa. Joo, mutta mennään eteenpäin tähän meidän webinaarin kiteytykseen, jotta saadaan vielä noin meidän 3 pääpointtia mukaan, mistä ollaan nyt keskusteltu. Eli päivän teemahan on ollut nyt työntekijöiden sitouttaminen älykkäiden työkalujen avulla, ja ollaan tästä nyt sitten kiteytetty pähkinänkuoressa 3 eri pointtiin, että mitä me halutaan, että otatte täältä kanssa mukaan tänään. Niin ensimmäisenä niin automaatiolla me voidaan luoda tasavertainen kokemus työntekijöille. Ja Tanjahan tässä mainitsi, että just näillä eri työnkuluilla ja listoilla tehtävä tai prosessin kuvauksilla niin voidaan varmistaa, että me luodaan tasavertainen kokemus tälle työntekijöille. Kaikilla näyttää perehdytysprosessi esimerkiksi samalta. Ja tässä niin se automaatio auttaa meitä siinä hallinnollisessa puolessa, mutta myöskin tekee sen, että me voidaan varmistaa, että kaikille lähtee vaikka se tervetuliaisviesti ennen ensimmäistä päivää, että se ei ole kiinni vaikka HR:n työtaakasta tai esihenkilön työtaakasta vai kuka se esihenkilö on. Että se unelmatilannehan on, että meidän organisaatiossa voidaan kehittää näitä uusia toimintatapoja, mutta että me voidaan myös varmistaa, että nämä toteutuu meidän organisaatiossa, eikä vaan sellaisella ideatasolla, vaan että käytännössä siellä päivittäisessä työssä niin näitä prosesseja hyödynnetään ja tätä kokemusta laaditaan sen mukaan, mitä me halutaan. Kyllä, ja jos mietitään niin kuin esihenkilötyötä, niin harvoin esihenkilöillä on pelkästään se niin kuin esihenkilötyö heidän työpöydällä, niin tavallaan, että se automaatio tukee siellä tällaisissa niin kuin operatiivisissa asioissa ja sitten tai niin kuin hallinnollisissa tehtävissä, että sitten ei just tarvitse jättää näitä asioita muistin varaan, vaan sieltä tulee aina muistutuksia ja sillä sitten päästään aina eteenpäin. Yes. Ja sitten päästään tähän pointtiin, että älykkäät työkalut tukee esihenkilötyötä, eli just vähän tähän liittyen, niin sitten pystytään just vapauttaa aikaa niihin merkityksellisiin kohtaamisiin, koska se työntekijäkokemushan koostuu eri kohtaamisista, ja pystytään tosiaan näiden työkalujen avulla sitten niin kuin vapauttaa sitä aikaa sieltä ja oikeasti keskittyä niihin niin sanottuihin tärkeisiin osiin esihenkilötyössä. Kyllä, ehdottomasti. Ja just kun esihenkilöllä on paljon muuta tekemistä, niin tässä tulee, kuten mainitsin webinaarin alussa, se tärkeys siinä, että me mahdollistetaan heidän onnistuminen. Niin sekin liittyy vahvasti tähän, että kun mä esihenkilö teen mun NS-leipätyötä, mutta olen myös esihenkilönä, niin siinä
voi olla todella vaikea balanssi ja riski kuormittautumiselle. Niin sillä, että me hyödynnetään näitä älykkäitä työkaluja siihen, että esihenkilölle vapautuu sitä aikaa onnistua siinä esihenkilötehtävässä ja olla aidosti läsnä jatkuvasti heidän työntekijöidensä kanssa, niin se taas luo esihenkilöiden osalta sitä sitoutumista, että he kokee, että hei, mun työnantaja välittää siitä, että mä oikeasti onnistun mun työssä. Ne haluaa luoda mulle mahdollisuuden onnistua, he haluaa luoda mulle hyvän työpaikan, missä mä saan toteuttaa niin kuin mun tavoitteita, että mä haluan toimia esihenkilönä, mutta mä en halua siitä niin kuin kuormittua liikaa, niin se on todella tärkeä ja näkyy todellakin esihenkilöiden sitoutumisessa ja siinä heidän omassa työntekijäkokemuksessaan totta kai, koska on tärkeää huomioida myöskin niitä esihenkilöitä ja heiltäkin totta kai sitä kokemusta löytyy. Niin, ja tämä on myös tietenkin, tai menee käsi kädessä sit siihen työntekijän sitoutumiseen, koska silloin kun sinne on niin kuin siellä on niitä tavallaan merkittyjä tavallaan osia siitä työntekijäkokemuksesta tai tavallaan sanotaan perehdytysprosessin aikana, kun on aikaa näille kohtaamisille ja siellä on tavallaan varmistettu, että tietyt asiat on niin kuin jokaisella osana sitä prosessia, niin silloin sitten tavallaan työntekijällä on myös itsellä semmoinen fiilis, että musta välitetään ja mulla on kehityssuunnitelma eteenpäin. Kyllä. Ja meidän kolmanteen ja viimeiseen pointtiin, eli yhteistyön ja uusien toimintatapojen seuraamisen tärkeys. Ja touchattiin tätä jo hieman tässä webinaarin aikana, mutta haluaisin vielä nostaa, että just tämän toimintatapojen seuraamisen tärkeys on todella korkea. Että kun me muutetaan prosesseja tai tuodaan uusia toimintatapoja meidän organisaatioon, niin sillä seurannalla pystytään huomaamaan aika nopeasti, että onko tämä meille toimiva. Että vaikuttaako tämä positiivisesti vai vaikuttaako se kenties negatiivisesti meidän työntekijäkokemukseen. Onko meidän esihenkilöt nyt entistä kuormittuneempia vai onko tämä auttanut siihen. Niin tässä suosittelen ehdottomasti tällaista fail fast -mentaliteettia. Eli että kun uskaltaa muuttua, uskaltaa tuoda uusia toimintatapoja, mutta myöskin uskaltaa niitä heti mitata ja uskaltaa myös todeta, että jos ei toimi, niin muutetaan taas. Että siinä on todellakin paljon parempi, että me huomataan vaikka muutaman kuukauden jälkeen, että hei, tämä ei meille toiminut, että aloitetaan alusta, kun että meillä on vuosien ajan toimimattomat toimintatavat, jotka sitten luo sen että on tehnyt vielä negatiivisempiakin vaikutuksia meidän organisaatioon, niin siinä ei saa pelätä muutosta, eikä saa pelätä epäonnistumista, koska se kuitenkin kehittää sitä organisaatiota, ja sitten me löydetään ne oikeat toimintatavat, koska myös maailma ja yhteiskunta muuttuu, niin se toimintatapa, mikä meillä oli 2 vuotta sitten, se saattaa olla ihan toimimaton tällä hetkellä, ja myöskin kaikki organisaatiot on erilaisia, niin vaan koska tämä toimi naapuri Pekan organisaatiolle, niin se ei tarkoita sitä, että se on teille oikea, niin uskaltakaa kokeilla ja mitata ja katsoa, että onko tämä meille toimiva vai kokeillaanko kenties uudelleen. Nimenomaan. Ja näin me just pystytään myös reagoimaan helpolla tavalla. Esimerkiksi jos huomataan, että on pullonkaula jossain ja pystytään sitten tavallaan lähteä arvioimaan sitä tilannetta uudestaan, niin meillä on aina tavallaan reaaliaikainen seuranta sitten siitä, että missä mennään ja miten toimivat prosessit meillä on käytössä. Kyllä. Ja palataan vielä tähän webinaarialustalle ja otetaan loppuun vielä muutama kysymys ennen kuin lopetellaan, niin näyttää olevan chatin puolesta hiljasta, mutta meillä on tullut muutama tähän Q&A-osion alle. Niin ensimmäisenä kysymyksenä meillä on tässä, että kuinka paljon resursseja pitää arviolta varata tämän tyyppisen onboardingin uudistamiseen? Ja tähän ehkä niin kuin tietenkin ehkä alkuun semmoinen kommentti, että niin kuin useasti ehkä on semmoinen kuva, että tälle uuden työkalun käyttöönotto on tosi iso projekti, mutta oikeastaan kun se työkalu saadaan käyttöön, niin se tulee helpottamaan niin kuin tosi paljon, eli ei oikeastaan tarvitse varata sen enempää resursseja, vaan tosi helpolla tavalla saadaan kyllä niin kuin työkalu käyttöön, joka sitten tukee jatkossa tätä onboardingia. Joo, ja siinä on huomattu, että ehkä sitä pelätään sellaisena jättinä, että kun otetaan uusi työkalu tai kun uudistetaan joku prosessi, että siinä on sellainen oikein niin kuin sadepilvi yläpuolella, että se vaatii hirveästi resursseja tai uuden työntekijän tai sen tyyppistä, niin siinä ollaan kyllä huomattu, että se ajatus siitä, miten paljon resursseja tarvii ja se todellisuus, niin se on todella paljon matalampi se resurssin tarve, vaikka se kuitenkin työläs prosessi voi olla, jos haluaa uudistaa kokonaan prosessin, totta kai. Ja yksi toinen kysymys oli vielä tässä, että miten päästä alkuun, jos haluaa parantaa työntekijäkokemusta?
Jes, ja tämä tietenkin ehkä niin kuin liittyy tai ehkä niin kuin täytyy aloittaa sieltä, että missä tällä hetkellä ollaan, eli lähdetään siitä nykytilanteesta ja lähdetään ehkä miettimään sieltä niin kuin ihan alusta alkaen, että ollaanko me esimerkiksi kartoitettu nämä eri niin kuin työntekijän merkitykselliset kohtaamiset jo, vai mistä me lähdetään liikkeelle, mutta jos esimerkiksi ei ole mitään prosessia paikalla, niin se on hyvä niin kuin kohta, mistä lähteä käyntiin. Sitten taas, jos on jo jotain tavallaan prosessia siellä taustalla, niin sitten just tavallaan, että kartoittaa ja lähtee sitten seuraamaan, ehkä tekee tämmöistä niin kuin vähän mittaamista sen suhteen, jos sitä ei ole vielä tehty, niin noilla niin kuin stepeillä ehkä päästään sitten. Kyllä. Että tämäkin vähän yhdistyy siihen niin kuin sit niiden toimintatapojen seuraamiseen, että alussa totta kai halutaan tehdä mahdollisimman hyvä kartoitus, jotta tiedetään, että missä me halutaan muuttua, mitkä osat toimii jo todella hyvin ja mitkä on sellaisia, missä me voitaisiin ehkä panostaa ja sitten sen jälkeen lähteä liikkeelle. Kyllä. Yes. Mutta hei, suuret kiitokset kaikille osallistumisesta päivän webinaariin. Ja haluan vielä muistuttaa, että tallennehan tulee teille kaikille myöhemmin sähköpostiin, niin saatte myös nämä meidän PowerPoint-esityksen ja nämä meidän 3 pointtia kiteytettynä mukaanne. Niin suuret kiitokset osallistumisesta. Ja tuolla vielä löytyy toi linkki, eli jos kiinnostaa kuulla lisää meidän työkalusta, niin voitte mun ihanan kollegan Tanjan kanssa varata demon suoraan tuosta Varaa Demo Heilistä nappulasta, niin pääsette suoraan hänen kalenterin käsiksi. Yes. Niin toivottavasti nähdään pian, kun uusia webinaareja järjestetään, mutta ihanaa torstaita teille kaikille ja ollaan kuulolla. Kiitos osallistujille, mukavaa päivää.